email really. I'll wait for you here. Don't take Really? too long. So really. Speed... mikä tää? Slash and grab. Kill everyone. Hei, legit stuff. Joo joo. Katso, että tää on pakko. Mä just Me muistin joudutaan jotain hetkellä. Se on ihan tuo. Hehe. Tuolla on yksi tyyppi. Nyt 12 000 repäi. Guard Oh. on patrol. Mä koitin tossa Hotline Miami venettää se tappaa yhden äijän 12 000 repäillä. Ei muuta onnistunut. Osut. Osuin kerran, mut sitten joku pöllisellä. Mm. Oh no. Dude. Guard, stay back. Ui, älä nyt jää siihen. Don't Tietenkin let se Häh? on se. Ja sä pääsit sisään. Hypin. Tyypin. Samalla tavalla kuin Watch Dogsissa voi. Hei, tuolla näkee. For Scotland. Osi Down. vielä. Down. Down on the ground. Ulkona vartijat Get on down on pois. the ground. Down. Okei, sitten on kaikki alalla. And don't get up. No ei täällä ollut kuin 2. Tää on hieno tää Declare Reload. Mä just tajusin. Let's try to have the drill do its thing without others coming Tässä near it. sitten vaan... Near Se. it, it gets suspicious. Ei, mitä sä teet? Eiks Aa, kaikki alhaalla? no joo, jos sä haluat tehdä tän näin. Get down on the ground. Hei. Down. Ajattelin, että me oltais vedetty Down. No joo. Voisin Onks näinkin tää nyt tätä. taas joku taktiikka, mitä mä tein? Niin, näitä Don't olisi move. välttämättä Don't tarvinnut, breathe. kato. Ne ei olisi tullut tonne takahuoneeseen. Fucking think. Down on the ground. Tuolla. Get Se down. uusit lasin läpi siellä, että alas. Tässä kestää aina niin aina kauan. Watch your background. Spare the civilians. No, we don't spare. Ei oo poliisejakaan. Ei niin. Hodan Onks me yksi pageri jäljellä? Joo. Kuka muut meinas äsken nähdä? On tuo detection. Get yourself together, man. This is Jacketti. Voiks nää oikeesti tulee? Tuleeko sen se mittari? Ei siihen se tuu sitä mittaria, mut mulla ainakin näyttää tällä hetkellä jacketin päällä kyssäri. Tai mulla tuli tää mittari tota äsken. Se on muuten bugi. Mä kerran liikutin hostageen, niin se koko ajan näytti, että se mitro näkyy. Sitten se pysähtyi aina 30. Ai niin, sit kun mä vedin sitä Shadow Raidin solona, siinä yläkerran rappusi jäi murki jumiin sillai, että se oli niinku ampumassa mua, mut se ei ikinä Okay. ollut niinku nähnyt mua. Se ei ollut ikinä periaatteessa aina syntyi vaan kysymysmerkki, kun mä menin sen lähelle. Mulla se on, tai sellaisen bugas, että mä juoksin siitä ohi, tuli kysymysmerkki, se jäi siihen, että niinku se jäi ampumisasentoon. Mut ikinä se ei sit ampunut ketään ja näytti siltä, että tulee, tai näytti vaan sitä, että tulee lisää kysymysmerkkejä ja tällaista. Et Mulla on joskus Vähän käynyt Murkki, oletko sinä rikki? samantyyppinen kävi joskus. Merkin kanssa vedettiin Shadow Raidiin. Siinä kanssa joku tyyppi jäi niinku väijyys silleen, että ammuks mä eiks mä ammu. Sitten se mietti sitä varmaan siinä joku 15 sekuntia, ennen kuin se totesi, että vähän vois ampua. ei kun mulla se oli silloin, että se ei edes niinku ampunut. Se ei ollut niinku periaatteessa nähnyt mua, vaan se oli jäänyt siihen muotoon jumiin. Itse asiassa se on jännää, koska nehän menee välillä siellä. Niin, Vaikka mitä olisi tapahtunutkaan. niin. Paljon meillä on paikat sen jäljellä? 4, 1. 3. Luulisin tietäväni kaikki. En ole koskaan tästä löytänyt niitä kaikki. Lätkö? No itse asiassa mulla on aina jääty. Näyttiin niitä. Mulla on se viimeinen joskus. Pankista mä saan löytää ne joka paikasta tästä. Sama juttu. Ei ole mä. Siinä on. 2. 2 vielä. Tälleen.
No on muuten varmaan sisällä. Joo, täällä on yksi. Sä katsoit just sitä, mitä mä olin ottamassa. Tää on mun mielestä tyhjä tää paikka. Pudotin kaikki no. taulut seiniltä. Et mun näytöllä, mut ihan sama. Mm. Koltsikka. Taas on Missä? tää Niin missä on tämä yksi mystinen package? Packages. Oletko nähnyt mitä tässä lukee tässä safein alapuolella teksti? Joo. sakit. Sakit. Tiedätkö sä muuten, että jos sä oot Frenheistissa, siellä on semmonen paikka, se ihme yksi warehousein tapainen, pieni. Ja siellä on clipboard, jossa lukee m.f Steve's clipboard. Clipboard. I'll get more if you feel brave. Mieti, että koska General McBarass kutsuu Steveiksi, välillä nehän kutsuu. Et onks tää nyt joku referenssi siihen? Se on ainakin siinä Okay, Siinä, I'll get siinä. right on fencing The this. Diamondissa, But niin be hard. siellä on semmoinen This is the plakaatti siinä perfect kind of sisääntuloaulassa. Nice work. Sieltä löytyy ainakin sen nimi. Mä oikeesti mietin, että onko se referenssi tämän perässä. Koska jos katsoo, kun joskus on se kaverit sanoo sitä Steveiksen videoissa. Voit olla. Taas sit se on kun taas joku kävestä. Least total damage. Hit across 2 pinnaa. Hit across 1. Mulla oli pestakkosesi 3%. Mulla 1 vekellä 2. Hei, mä olin paras jossain. Oh my god. Dem levels. 32. Ei pöllämpö. Paljon sitä tekee?